muistan sen tunteen, kun toukokuun about viimeinen päivä tai jotain semmoista, kun palattiin Hirvensalmelle ja Satulinnaan ja kurvassiin Satulinnan pihaan ja oli yhtä aikaa semmoinen olo, että on astumassa avaruusalukseen ja samalla palaamassa kotiin. Ja tuli niin paljon tunteita ja muistoja ensimmäiseltä retkeltä ja sitä miettii, että voiko se taika toistua. Vai tuleeko tästä tämmöinen, että hoidetaan telkkariohjelman jaloista pois ja mennään takaisin kotiin. Taika voi toistua ja se voi toistua vielä voimakkaampana. Siitä kuuluu kiitos näille aika erikoisille höpönassuille. Mahtaville tyypeille, vähän erikoisille, lahjakkaille, taitaville, sydämellisille. Josta mä en tuntenut ketään, kun mä tulin sinne. Kiitos, että otitte vastaan. Kiitos, että saatiin viettää sellainen viikko, että se ei unohdu koskaan. Kun niihin tutustuu, niin ne paljastuu aika arvokkaiksi tyypeiksi. Te olette tuntemisen arvoisia ihmisiä. Ja mä tiedän, että täällä on tänä iltana 20 000 tuntemisen ja välittämisen arvoista ihmistä. Mahtavaa, että ollaan täällä. Mä joudun myös ottaa haltuun asioita tuota leiriä vaikka. Semmosia, mitä mä vannoin, että mä teen vain yhden kerran, kun tullaan ihan. Mä teen sen yhden kerran elämässäni. Rohkaisin mieleeni, tein sen, ja sitten mä muistin, että ei hemmetti, tää tulee tää konsertti. Se on pakko tehdä toisen, ja tänään vielä kolmannen kerran. Nimittäin räpäyttää. Aina tämä flippaa, niin Pohjanmaan profeetta on irti. JT!